Tällä videolla näytän, miten tehdään neljän mantelin risteys. Esimerkki on yksi vaihtoehto monista, mutta hyväksi havaittu. Ensimmäinen vaihe. Kohtele pareja kuin yksittäisiä lankoja. Ensiksi lyödään reunimmaiset parit ristiin, eli ristiinlyönti vihreälle ja mustalle. Sitten tehdään sama jäljellä oleville pareille, eli ristiinlyönti punaiselle ja siniselle. Toinen vaihe. Nyt kohtelet kahta paria kuin yhtä lankaa, jolloin käyttöön tulee kaikki langat. Eli esimerkiksi nyt kaksi vihreää ja kaksi mustaa muodostavat yhden langan. Tehdään ristiinlyönti. Laitetaan molempiin pareihin kierre. Ja sitten laitetaan neula. Neulan jälkeen tehdään vielä ristiinlyönti, jolloin kokonaisuutena tehdään hervottoman iso liinalyönti, jossa neula on lyönnin sisällä. Kolmas vaihe. Seuraavaksi palautetaan parit paikoilleen toistamalla vaihe yksi uudestaan, eli tekemällä ristiinlyönti molemmille pareille. Näin jokaisen värin langat palautuvat ryhmäksi, samoin kuin ne tulivat risteykseen, ja jokaisen mantelin langat kiertävät neulan molemmin puolin. Sitten kiristetään hieman ja tehdään jokaiselle manteliparille koko lyönti, mikäli jatketaan manteleita myös risteyksen jälkeen. Katsojan tylsistymisen välttämiseksi video etenee nyt tästä eteenpäin nopeutettuna.